kun elämässä on vaikeaa, on Jumalakin erityisen lähellä. Näin mä oon kuullut monien todistavan, mutta entä jos niin ei olekaan? Entä jos joskus elämässä tuntuu, että on joutunut pimeään kuiluun, mistä ei pääse omin avuin pois? Ja siellä kuilun pohjalla tuntuu siltä, että Jumalakin on hylännyt. Että Jumala ei kuule, eikä Jumala vastaa. Kuiluja voi olla elämässä monenlaisia. Mä haluan tässä puhua sellaisesta kuilusta, kun Jumala ottaa todesta meidän haparoivatkin askeleet häntä kohti ja alkaa kasvattaa meitä. Sellainen 1500-luvun mystikkomunkki kuin Ristin Johannes vertaa sitä äidin ja pienen vauvan suhteeseen. Aluksi äiti hoivaa tosi lempeästi sylissänsä lasta ja ruokkii rintamaidollaan. Sitten lapsen kasvaessa hän antaa lapsen yhä enemmän olla lattialla itsekseen ja omilla jaloillaan, jotta se oppisi kävelemään. Ja lopulta vierottaa lapsen ja sen pitää alkaa itse syödä. Samalla lailla Jumalakin jossain vaiheessa uskonvaellusta ikään kuin vetää läsnäolonsa pois ja vaikenee, jotta meidän usko saisi kasvaa. Risti Johannes kutsuu sitä termeillä, että uskova kasvaa aloittelijan tilasta edistyvään tilaan. Raamatun henkilöiden elämässä me voidaan nähdä näitä uskon pimeä yö, niin kuin Risti Johannes kutsui, tai tällaisia kuilukokemuksia. Mä haluan tässä tuoda esille Marian ja Martan kokemuksen silloin, kun heidän veljensä Lasarus oli sairastunut. Maria ja Martta oli oppinut tunteen Jeesuksen ja uskoon hänen Messiaan. Ja he uskoi Jeesuksen voimaan, että jos Jeesus on läsnä, niin Lasarus paranee. Niin he lähetti sanan avunpyynnön ystävälleen Jeesukselle. Me tiedetään tarinan loppu. Me tiedetään, että lopulta Lasarus nousee haudasta. Mutta jos me pysähdytään niihin 5 päivään, jotka Marian ja Martan piti odottaa. Ensin sairaan veljen kanssa. Sitten veli kuoli, veli haudattiin. Ja kun oli kulunut 3 päivän matkan aika, että Jeesuksen olisi pitänyt jo ehtiä heidän luokseen, niin Jeesusta ei tullutkaan. Miltä Mariasta ja Martasta tuntui? Miltä tuntui, että ystävä ikään kuin hylkää, tai ainakin näyttää, että ystävä hylkää silloin, kun on tosi iso hätä. Miltä heistä tuntui, että Jeesus ei vastannutkaan heidän avunpyyntöönsä. Jeesus on sama silloin, kun hän on läsnä ja silloin, kun hän tuntuu olevan poissa. Mutta meidän usko alkaa horjua, kun tunteet katoaa, kun vastausta ei kuulu tai kun Jumala ei toimi meidän odotusten mukaan. Ja sen takia Jumala kutsuu meitä kasvuun, antamalla meidän odottaa, jättämällä meidät hiljaisuuteen. Jeesuksen toimintatapa Lasaruksen sairastuessa ja kuollessa ylitti Maria ja Martan ja opetuslastenkin odotukset. Ei hän tehnyt niin kuin he oletti, mutta samalla lailla hänen voimansa odotti kaikkien odotukset. Hän ei vaan pystynyt parantamaan sairasta, vaan hän pystyi voittamaan kuolemankin. Jeesus ei myöhästynyt, vaan hän kutsui uskomaan silloinkin, kun ei näe. Kun Jumala vie uskon yöhön tai sinne hengelliseen kuiluun, niin se on kipeä kokemus. Se on murros elämässä. Ystäväni kertoo, kuinka hän elämänsä vaikein tilanne oli pienet lapset, jotka sairasteli. Oli hajoamassa oleva avioliitto. Ja hän huusi, hän ei muuten jaksanut kuin huutaa itkeen Jumalan puoleen, että Jumala auta. Tuntui, että mitään apua ei tule. Ja kun kaikki sitten mureni ja hän lähti lasten kanssa pois siitä yhteisestä kodista ja pois siitä avioliitosta, hän saikin nähdä, että Jumala oli kuullut, Jumala oli valmistanut kaiken. Asunto, kaikki asiat järjestyi, ikään kuin ne olisi ollut valmiina odottamassa. Ja hänen oma sisäinen prosessinsa, mihin hän joutui sen kipeän vaiheen vuoksi, niin siellä hänestä kasvoi enemmän se nainen, joka hän oli Jumalan luomana. Hän löysi
itsensä, voisi näin kliseenomaisesti sanoa. Ja hän löysi Jumalan armon. Hän löysi ihan uudenlaisen läheisyyden Jumalan kanssa. Itse kun Intian innokkaana nuorena lähetystyöntekijänä lähtiessäni koinkin, että jotenkin Jumala katosi. Mä en enää voinut kokea Jumalan läheisyyttä samalla tavalla kuin ennen ja olin todella ahdistunut ja varma siitä, että Jumala on jostain syystä hylännyt mut. Ja aloin käymään kauppaa siitä, mitä mä voin Jumalalle tarjota, jotta voin varmistua siitä, että hän on ottanut mut omakseen ja pitää mua omanaan. Niin lopulta sain oppia siihen, että mun tunteet ei todista Jumalan rakkaudesta ja Jumalan armosta, vaan se, mitä Raamatussa on. Ja se, että mulla ei ole mitään annettavaa Jumalalle, mutta Jeesus antoi jo kaiken. Armo tuli paljon suuremmaksi kuin aikaisemmin. Kuilussa usko koetellaan. Se, että pidetäänkö me Jumalastakin silloinkin, kun näyttää, että hän ei vastaa. Silloinkin, kun se usko ei anna meille ikään kuin mitään mielihyvää tai helppoja vastauksia. Uskossa, kuilussa me saadaan kasvaa kohti Jumalaa. Ja lopulta minä ja mun ystäväni ja monet muut ollaan huomattu, että jälkikäteen ei voi kuin kiittää siitä, mitä Jumala teki. Hän oli koko ajan läsnä. Hän vaan oli verhoutunut meitä piiloon.